Työnohjaaja aina tyynen, rauhallinen. Tuli taas torstai Zoom ja ryhmä on hajallaan. Yksi Teamsissa, toinen kai unessa. Kolmas eksyy väärään huoneeseen. Työnohjaaja huokaa hiljaa ja kellon katsoo taas. Harjoitus alkaisi, mut kaikki ei oo paikalla. Yksi jo puhuu tekemättömistä töistä. Toinen luulee, että tultiin jokaan. Oi työnohjaaja, tango on sun elämää, eikä johtaa ryhmää kuin orkesteria. Vaikka aikataulut kaatuu ja dialogi laantuu, sä viet sen loppuun saakka askel kerrallaan. Nyt tehdään harjoitus, työnohjaaja lausuu hiljaa, mut joku jo kyselee, saako käyttää filtteriä. Toinen puhuu eksästään, kolmas meinaa itkee ja neljäs kysyy, oliks tää nyt viikkopalaveri. Työnohjaaja nyökkää tyynenä, tekee tilaa tunteille, vaikka suunnitelmat kaatuu kuin sadepilvet sillalle. Keskustelu hajoaa, mutta siitä syntyy silta, sillä joskus kaos on paras opettaja. Oi työnohjaaja, tango on sun elämää, se tahdittaa myös sekamelskaa, vaikka palautekierros repeää ja joku hermonsa menettää. Sä viet sen loppuun saakka askel kerrallaan. Työnohjaaja, sinä tiedät salaisuuden, että täydellisyys ei synny järjestyksestä, vaan inhimillisyydestä.